sitä vähän. Niin kuin silleen, että jos haluatte tuolta, kun se on lahjannut, niin vähän laittaa sanomalehtimateriaalista tuonne alle. Ja sitten tuossa on noin punaisia ja muita värejä. En tiedä, onko sulla muita paikkoja. Siis ehkä, jos jossakin vaan, aika hyvin se on säilynyt. Hei, saattaa olla koko päivällä olla koulussa. Häh? Missä toivottavasti? Saattaa olla koko päivällä tuo väli, kun se ei ole. Koska se on koulussa. Ja ne näyttäjät on ollut nyt kyllä, kun ei voi mieltää. Se on sen Katin koneella. Älä hei, please.